Numero 16. Pizza Enrico. Pizza Enrico valmis. Hava pizza sulle paistelee. Myöskin kebab-leikka levälle. Pihvi sekä hyvä leikkeelle. Kaikki maistuu sama pahalle. Kananmuna, oregano. Se hyvä pizza on. Mitä sinä sanoo? Onko pizzassa jotain muka vikana? Älä alkaa minun pizzojani haukua. Sä vois varoa, mitä sanoa? Mitä sinä sanoo? Eikä pizzassa ole muka makua. Siinä ei ole pakko täällä ruokalla. Se maistuu samalta, missä tahansa. 7. Tapas special. Aina joskus pizzaan lentelee. Paksu rinta, karva juurinen. Kuminauha, pitkä keltainen. Kaikki sieltä kolla löytää sen. Halli, paksu pohja. Se hyvä pizza on. Mitä sinä sanoo? Onko pizzassa jotain muka vikana? Älä alkaa minun pizzojani haukua. Sä vois varoa, mitä sanoa? Mitä sinä sanoo? Eikä pizzassa ole muka makua. Siinä ei ole pakko täällä ruokalla. Se maistuu samalta, missä tahansa. On se juusto se mikä kananmunalle. Juusto. Numero 5. Makkaretta. Se oli ihanen vegetaria, kun siinä on pikainen sivu pekonia ja vähän jauholihaa. Siinä kaunis vala tutto. Onko sinulla viikonloppuaikaa? Mä haluan esitellä sinulle minun koko suku. Mitä sinä sanoo? Onko pizzassa jotain muka vikana? Älä alkaa minun pizzojani haukua. Sä vois varoa, mitä sanoa? Mitä sinä sanoo? Eikä pizzassa ole muka makua. Siinä ei ole pakko täällä rakalla. Se maistuu samalta, missä tahansa. Mitä sinä sanoo? Älä ottaa 4, mä loin kaikki kinkku aivan vanha. Mitä sinä sanoo? Voiko laittaa tomaattitilalle kurkku? Tuommoista voi källäkään myydä. Hätä röskä.